Terve, terve kaikille. Meikäläinen on Raitser ja tossa menee ratikka. Elikkä me justiinsa tultiin veljeni kanssa, joka on siellä kuvailemassa kameran toisella puolella, niin pelistudion luota haastattelusta. Elikkä mä kävin haastattelemaan erästä pelistudiota, mitä mä en vieläkään halua spoilata ihan vaan sen takia, että tulee sitten teille yllätyksenä. Tää haastattelu tulee kokonaisuudessaan YouTubeen joskus ensi viikon alussa. Sanotaan maanantai keskiviikko akselilla joskus silloin. Ja siinä käytiin läpi erinäisiä asioita Suomen peliteollisuudesta, heidän studiosta ja heidän pelistä, joka on tulossa. Niin kaiken näköistä erittäin mielenkiintoista käytiin läpi ja siellä oli todella hauskat kaverit haastateltavina. Elikkä siellä oli nainen, joka on toimitusjohtajana, ja sitten hänen miehensä oli siinä myös, jolla oli erittäin paljon asiaa koko ajan, mikä on erittäin hyvä juttu. Erittäin. Koko aika mahtavia sanoja tulee, mutta siis joka tapauksessa niin se oli mulle kokemuksena erittäin mielenkiintoinen, koska ei ole silleen sen kummemmin tullut tehty tuommoista, että assojen jälkeen se oli, siis silleen te tykkäsitte tosi paljon siitä, mitä mä tein, että assoilla tuli puhuttua siitä koko tapahtumassa, siellä tuli haastateltu niitä ihmisiä ja kaikennäköistä muuta tavaraa, että olitte silleen, että jes, että tämähän on hyvä juttu, että tulee tämmöistä sisältöä, mikä on periaatteessa asiallista, ei pelkkää viihdykettä, mutta myös asiallista informoivaa sisältöä. Niin se antoi mulle pienen semmoisen potkun persuksi, että nyt meidät haastattelin niitä pelistudioita, mitä mun on tosi kauan pitänyt tehdä. Mutta en ole missään vaiheessa sanonut aikaiseksi, on ollut jännitystä, että osaanko mä tehdä sitä oikein tai mitään muuta vastaavaa, niin nyt teidän innostamana mä lähdin tekemään sitä, pistin kyselyä, että hei, voiko tulla oikeasti haastattelemaan teitä? Sitten ne oli silleen, että joo, tuu vaan, totta kai, että tänne vaan studiolle, niin kuvaillaan täällä. Ja sitten mentiin sinne ja saatiin tosi hyvä setti aikaiseksi. Niin kuin sanoin, niin puhuttiin Suomen pelimaailmasta, peliteollisuudesta, koko maailman peliteollisuudesta, missä asemassa Suomi on siellä ja sitten mitä nämä tekee. Niin periaatteessa mulle todella opettavainen kokemus ja se on hauska ja niitä pitäisi tulla todella paljon lisää. Mä yritän nyt koko ajan mainostaa itteen silleen, kysellä kaikille pelistudiot silleen, että haluatteko te haastateltavaksi, että saatte tästä niin kuin ilmasta mainosta tai tälleen. Joka tapauksessa niin semmoista settiä ja nyt te olisi tarkoitus oikeastaan mennä himaa tekemään teille toinen video. Elikkä tosiaan nyt on torstai. Torstai, että näette tämän perjantaina joskus. Elikkä eilen olin tekemästä haastattelun, mutta en mä tiedä, onko mulla sen kummempaa. Halusin vaan ilmoittaa teille tosta fiiliksiä vähän jälkikäteen ja mitä teille on oikeasti sitten luvassa. Ja mä toivon, että todellakin tykkäätte siitä, koska te tykkäsitte niin paljon niistä assuvideoista. Niin odottakaa todella kovasti maanantai keskiviikko akselia, silloin joskus tulee. Mä Facebookissa mitä luultavimmin ilmoittelen tarkemmin sen, että milloin se tulee, kunhan mä saan sen sitten editoitua, leikattua hyvään malliin ja laitettua julkaistumaan johonkin aikaan. Mutta olkaa valppaana. Facebookista löytyy aina ajankohtaisemmat tiedot, mutta eipä mulla sen kummempaa. Oikein hyvät päivät kaikille. Jatkakaa pelaamista.